Tänään ei meillä mene hyvin. Olemme olleet matkalla nyt erittäin kauan Helsinkiä kohti ja olemme Elimäellä. Olemme korjaamossa. Ja Kisillä ei mene hyvin. Ei. Pyyhkärit hajos. Ja eksyttiin pariin otteeseen. Eksyttiin jopa kotikaupungissamme. Tanja, kerro nyt viimeisimmät fiilikset. Jännä on. Tämähän on ihan mahtavia reissu. Tämähän on kunnon seikkailu. Tuossa on korjaaja. Sillä on piru kädessä. Pirunmaiset kädet. Ja nyt. Tämä. Ai jaa. No vai. Kohta on mitään. Nähdään seuraavassa jaksossa.